Punaiset täällä on valmiina. Punaiset on ready. Omalta tornilta uusi elämä. No niin, valmiina. Kaikki sinne sisälle, piiput seinää. Piiput pitää olla seinässä kiinni. 10 sekuntia. Kolme, kaksi, yksi, käy! Eteenpäin jätkä, ottakaa tila haltuun, kun se ei ketään tuu siellä. Oi vitsi, synttärisankari kuoli heti siihen. Hyökkää, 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 hyökkää. Keskikaistan mies pakenee, voi vitalis. Näytä sille. Mitä? Tulta munille. Omalta tornilta uusi elämä. Mulla alkaa ampua 3 tai 2. No sehän on hyvä, kun on sellainen triplapyssy. Äänestä Albert Hautaviite numero 1 eduskuntaan. No niin, sit mennään. Onko lippu käännetty? No. Kyllä. Pistä kylmäksi, hyvä. Numero 15 kuoli. Ei mitään, uutta elämää hakee. Liikkuu, liikkuu Anselmi. Ota kaista haltuun. Etene vaan punaiselle talolle ekana. Ja piippu koko ajan sinne. Siitä jätkää kylmäksi. Kierrä täältä oikealta. Kierrä täältä oikealta. Tuu. Täältä. Tän kautta. Tähtää valmiiksi. Nyt on jätkä siinä. Pollilla. Tuo ampuu täällä. Voi vitsi. Nyt on tiukkaa settiä. Kierrä auto. Kyllä! Munille! Heikkilä pistää! Heikkilä laitto. Kosta sille. Onko täällä lippu hallus? Oh. Hyvä, sininen hallittee täällä. Mä sain käännettyä ton lippu. Hyvä. Tule! Niilo dead.